Ja oi hieno ottelu voida käynnistää. Alle päälle, heti päälle. Ja sitten pikkuhiljaa, jos tyttöjoukkue voisivat tätä katsoa tänne katsomaan suuntaan, aloitetaan tyttöjen päälle 15-16. Ja kaapukin joukkue toimihenkilö pelaajille. Ja heti päälle. Lukas heti päälle, hyvä. Ensimmäisenä palkitaan tempparipelaaja Kaisio Putiksen joukkueesta. Ja palkitaan saa Linnea Mäntylä. Ja sitten palkitaan Turun nappulajilta sinisestä joukkueesta Iida Syrholm. Bravo Daniel, bravo! Ja FC Interin joukkueesta Emilia Räihä. Oja, puolustus! Eero, täällä on yksi alhaalla! Maalin vielä, maalille! Vai Daniel! Daniel vai! Ja passuri Martta Elahel. Vai Daniel, vai, vai, vai! Palo pois! Tiro! Hyvä! Jälkää, saat mutta! Nyt mennään! Ellen uusikoppa. Vai Daniel, setu! Vai Daniel, vai! Da solo, da solo! Vai Daniel, vai! Al centro, Daniel, al centro! Bravo! No. Vaihtaa, hyvä toi on! Vaihtaa!